Tässä työssä ja yrittämisessä tosi hyviä puolia ja ihan nautintoa tuovia asioita on ne yhteistyö, nähdä uusia ihmisiä. On kasa tavaroita, erilaisia materiaalia, suunnitelma ja tavoite. Sitten aletaan laittaa asioita yhteen, tehdä yhteistyötä ja kohta meillä on tosi kiva tuote, mihin voi mennä ovesta sisään, alkaa asumaan. Mitä sitten olisi hyvä rakentaminen? Mun mielestä siinä hyvä visio, hyvä tavoite, tietää mihin pyritään, lopputulos. Mitä paremmin se on niin kuin selvillä ennen kuin mitä on tehty, niin siihen jo löytyy sitten riittävät materiaalit ja siihen sitoutuu hyvät tekijät ja tekeminen on hauskaa, kun tietää mihin pyritään ja voidaan jo nauttia siitä tekemisestä. Nähdään, että hei, me otetaan askelia sitä tavoitetta kohti. Sillä keinoin saavutetaan niin kuin se hyvä tavoite, mihin on pyritty. Ja yleensä, jos nämä asiat on, niin on huomannut, että just siitä tulee se suurin tyytyväisyys myös siihen tekemiseen. Ja tietysti mikä tärkeimpänä sitten siihen lopputulokseen, siihen tavoitteeseen. Siitä voi sitten ilolla, tyytyväisyydellä nauttia. Se on tekijällekin tosi iso juttu.